Chilille, terve! Hornet Snacks, Cheesy Chili Bites. Maissi kuorotettu reisipala, luuntolta naposteltavaa kanasta. Paketti ainakin sanoo, että siliä täällä pitäisi olla. Ja juustua ilmeisesti, niin kurkataanpa, että mitä tuo tuoteselosta sanotaanko täällä nyt siliä mainittu millä tavalla. Ylläri pylläri, että roilerin reisiliha sitten on vettä, maissiraetta ja pam pam paa. Sitten aromeissa on juusto. Aromeissa juusto mainittu. Jännä, no. Sitten on valkosipuli, chili, paprika, juustokumina, persilja, inkivääri. Eli ei täällä on nyt sen tarkemmin muuta sanottu kuin sitten, että ihan vaan chili. Eli maistellaan siitä, että miltä nuo maistuu. Tuoksu on tosi hyvä. Ai että, ai että. Sitten maistellaan. Kuumaa. Maku on mielettömän hyvä. Tykkään ja pinta on oikein rapsakka, kun kunnolla paistaa. Ja suutuntuma on hyvä. Mutta en mä kyllä niinku täältä siljamaista nyt sitten hyvällä mielikuvituksellakaan. Katsotaanpa tuossa, näkyy olevan jopa chilin siemen. Harmi. Siis niinku sanoin, nää on tosi hyviä. Tykkään mausta, mutta ei näissä tosiaan kyllä siljaa oo. On sitten ei nimeksikään. Saati sitten mitään pienintäkään poltetta. Tuunata. Näitä mä sain, näitä Ugly Dog Ranchin silisooseja, niin sain sponssina. Tästä itse asiassa tämä juurikin tämä pullo Jallut chili. Mielettömän hyvä. Mä maistelin tätä siinä live-striimissä. Jos et ole käynyt katsoa, niin mä laitan linkkiä alapuolelle. Tekin live-striimin siis ihan vaan tosiaan aluksi äänestyksen siitä, että mitä näistä maisteltaisiin sitten siinä livenä. Ja tämä oli sitten ehdoton voittaja. Niin kippaillaan tätä vähän tänne. Tämäkään nyt ei ole silleen tulista, että nyt ei olekaan tarkoitus tehdä näistä kannoista nyt niin kuin mitenkään tulisia. Mutta että tää on tosi hyvä tää soosi, niin maistellaan nyt sitten uusiksi vielä tuon soosin kanssa. Toki siihen pientä liekkiä tulee nyt, totta kai kun tuossa nyt jonkun verran poltetta löytyy, niin saadaan nyt edes vähän sitten lieskaa. Kuumaa edelleenkin, mutta ai että sopii tosi hyvin tähän. Nämä paitsit sitten, niin tuli suen puolesta 0-5, mutta maun puolesta mä kyllä tykkään näistä. Kyllä näitä niin ehdottomasti kannattaa maistella. Iso plussa siitä, että luita ei ole ollenkaan. Niin maun puolesta sanoisin, ei ehkä ihan 4-5, mutta ainakin 3.75-5. Sanotaan näin, mutta tosiaan olisi tullut ehdottomasti 4-5, jos näissä olisi edes vähänkään liekkiä sitten ollut. Eli vähän tuunattuna, niin sitten paljon parempi. Ei siinä. Nää on chili-ile ja se polta päästi. Chili-ile, terve! Hornet Snacks, Cheesy Chili. Onpa hankala. Snacks, Cheesy Chili Bites. Hornet Snacks, Cheesy Chili Bites.
Juustos ja silipaitseja, mikä se on? Paloja. Chili.